Mitenköhän minusta tuntuu, että tässä on taas kyllä ihan koko rahan edestä tavaraa. Juustoista possun leikettä ja perunaa. Oishan siellä ollut salaattiakin, mutta jos nyt ajattelee silleen, niin kun ottaa ihan kaiken hyödyn irti, niin pääruokaahan sitä kannattaa mättää ihan niin paljon kuin pakseihin mahtuu. On siellä nimittäin jokunen kipaalen noita possun leikkeitä. Kyllä, semmonen satsi tällä kertaa.